lähtö tapahtui edeltäjällä. Lähti tuonne eteläkaarteeseen ja autonmaiset seuraavat sittenkin siinä perässä. Pyrkivät rinnalle tai ohittamaan, sitten on. Ja näin haetaan ajolinjoja ja tuulikäteellä ratkaisee suoraan finaalina tämän Luopisen Suomen mestaruuden tässä naisten keeringissä. Siinä on Pia Pentari, mutta siis on ekana, Anja Anto on toisena, Elisa Turunen on niin kolmantena, Heidi Kotterin on niin neljänneksi, Heidi Talovaara ja Anna Rotanen on sitten viimeisenä hänellä tässä. Siinä oli vitalisti. Heini Salvaara oli neljä tällä